sitten mä pyydän luennoitsijat tänne eteen ja sitten heidän vahvistukseksi vielä Lauri Vuorinen, tuore Suomen mestari, ja Maarit Valtonen, olympiakomitean päälääkäri. Olkaa hyvä, tulkaa tänne eteen, niin katsotaan nouseeko täältä chatista. Mutta aloitetaan tänne chattiin tuli viimeisenä Peltosen Juhan kysymys, että haluaisiko paikalla olevat asiantuntijat ottaa kantaa jatkuvan veren glukoosimonitorioinnin potentiaalisiin hyötyihin ja käytännön toteutukseen kestävyysharjoittelun tehostamisessa. Otetaan tästä lyhyt kierros. Kaisa aloittaa. No mä voin aloittaa, joo. Todella hyvä kysymys taas Juhalta. Vielä kun heität ketonit, niin sitten on tullut kaikki nämä kuumat aiheet, joihin haluaisin osata vastata, mutta en osaa niin käsiteltyä. Mutta jatkuva glukoosimonitorointihan on ollut semmoinen, mikä on muutaman viime vuoden ajan ollut kestävyysurheilussa jonkun verran pinnalla. Itse olen jonkun verran käyttänyt mittaria, omalla kohdalla leikkinyt sen kanssa ja sitten noin 10 urheilijan kanssa. En viime kevään jälkeen, sen jälkeen kun Super Sapiens, eli tämmöinen suurin urheiluun näitä mittareita tarjoava firma, meni konkurssiin. Löytyy kyllä muitakin, joita pystyisi käyttämään nyt, mutta sen jälkeen en ole käyttänyt. Vaikea sanoa, onko siitä mittarista ollut hyötyä. Veren glukoosipitoisuuteenhan vaikuttaa 10 eri hormonit. Lisäksi veren glukoosipitoisuuteen vaikuttaa ihan valtavasti urheillessa harjoituksen tai sen suorituksen intensiteetti ja muut asiat, joten on tosi vaikea analysoida sen mittarin tulosten perusteella, että mikä se siitä verensokerin vaihtelusta on peräisin ravinnosta, mikä taas näistä muista tekijöistä. Semmoisia käytännön juttuja, mihin siitä saattaisi olla hyötyjä, olisi esimerkiksi verensokerin optimointi ennen jotain kilpailutapahtumaa tai tärkeää suoritusta. Tällöin sen avulla näkee hiukan sitä, että pystyy ajoittamaan oikealla tavalla hiilareita ennen kuin suoritus alkaa. Mehän tiedetään, että jos hiilareita syö tiettyyn aikaan ennen suoritusta, niin voi käydä niin, että verensokeri nousee äkisti, mutta sitten insuliinin takia se laskee aika äkisti. Ja aina suorituksen alussa tulee pieni verensokerin lasku joka tapauksessa, joten semmoisessa tilanteessa, että sulla on vielä aika paljon insuliinia veressä ja sitten tulee se verensokerin lasku, niin urheilijalle voi tulla semmoinen hypoglykemian fiilis. Toisaalta taas tutkimusnäyttöä siitä ei ole, että lyhyt hypo olisi sinänsä suorituskyvylle edes haitallinen, mutta osa urheilijoista kokee sen ikäväksi. Toinen, mihin jatkuvaa glukoosimonitoriointia mun kokemuksen mukaan voi hyödyntää, on pitkät rauhalliset lenkit, joissa saattaa nähdä siitä monitorista sopivan hiilarien saannin, ettei verensokeri lähde hitaasti laskemaan. Toisaalta tässä tapauksessakin se edellyttää sitä, että suoritusteho sillä lenkillä on aika tasainen. Jos siellä se on vaikka pyörälenkki, jos sä vedät joitain mäkiä kovempaa, niin se intensiteetin nousu nostaa jo itsessään sitä glukoosia. Kolmas tilanne, jossa on sitä hyödyntänyt, on sitten se, että millaista energiaa ottaa pitkillä lenkeillä. Sen avulla näkee hiukan esimerkiksi sitä, että tuleeko vielä insuliinivastetta niin kuin tosi rauhallisella teholla liikuttaessa, joten jos vetää vaikka tosi nopeat sokeria rauhallisella teholla ja sitä insuliinivastetta itselle tulee, niin sitten siihen saattaa tulla piikkejä siihen verensokeriin, kun taas jos vetää jotain muuta energiaa, niin niitä piikkejä ehkä ei tule. Ja sitten vielä yksi, missä on hyödyntänyt, niin joissain poikkeustapauksissa, kun urheilijalla on ollut vähän aineenvaihdunnallisia ongelmia, niin ollaan ne kyllä myös havaittu sit siinä veren glukoosissa, mutta sinänsä, että onko siitä sitten käytännön hyöty ollut siitä mittarista, niin en osaa sanoa. Ja näissä muissakin tapauksissa niin sanoisin, että kyllä ne fiilikselläkin tuntee ilman mittaria. Tuli pitkä vastaus. Toivottavasti sait Juha siitä jonkunnäköisen selkeyden. No niin, kiitoksia vastauksesta. Haluaako joku muu täydentää? Ellei, niin mennään seuraaviin asioihin. Otetaan, kun meillä on uusia panelisteja täällä näin, niin Laurilta kysyisin, että paljonko on rasvaprosentti tällä hetkellä? Nyt on hyvin vaikea sanoa ihan suoraan, koska on viimeksi kesäkuussa mitattu rasvaprosentti ja se mitataan seuraavan kerran tuossa syyskuun viimeinen päivä, mutta jos painoon vertaa, niin veikkaisin, että se on joku 8 suurin piirtein tällä hetkellä. Seuraatko painoa säännöllisesti? Kyllä mä seuraan painoa niin kuin, silleen, en nyt päivittäin, mutta sitten on ajanjaksoja, milloin seuraan kyllä ihan päivittäinkin. Että olen kyllä nytkin hyvin tietoinen, missä mennään niin oman painon suhteen.
No niin, paljonko rasvaprosentti on sitten huippukaudella, kilpailukaudella? No niin, sitäkään mä en ole ikinä mitannut niin kuin ihan silloin, kun mä oon ollut kaikista niin kuin kevyimmässä kunnossa, mutta yleensä ennen kilpailukautta niin mun rasvaprosentti on jossain siellä 7 ja 7,5 paikkeilla. Ja sitten mä siitä pystyn vielä vähän pudottaa painoa, että oletettavasti niin se alkaa ehkä 6, mutta jotain sitä luokkaa 6 ja 7 väliin veikkaisin, että se on silloin keskellä talvea. No Kaisalle sama kysymys. Paljonko rasvaprosentti oli huippuaikoina? No mäkään en huippuaikoina mitannut itse asiassa ihan niin kuin silloin kisakunnossa, mutta eri mittareilla mitattuna mulla oli 12 ja 16 välissä. Inpodilla joskus taisi olla vähän alle 12 ja sitten pihdeillä niin huippukunnossa siellä 16 luokkaa. Joo, eli aika kuivia panelisteja meillä on täällä näin. Mutta se on kestävyysurheilussa yksi tällainen perustekijä, että turhaa painoa ei kannata pitää mukanaan. Mutta tuohon voi vielä sanoa tuosta rasvaprosentista, että kyllä sitten niinku kisakauden loppua kohden monesti niinku varsinkin siellä, kun hiihtäjillä kisakausi päättyy niinku huhtikuun puolen välin paikkeilla yleensä viimeiset kisat, niin kyllä se siihen mennessä se rasvaprosentti on monesti jo vähän jopa noussut ja varsinkin sitten sen jälkeen ylimenokaudella, niin mulla tosi herkästi nousee rasvaprosentti ja se saattaa niinku huidella 10-11 välissäkin silloin, kun mä aloitan harjoituskauden. Että se niinku tavallaan joutuu tekemään tosi paljon näistä työtä kesäaikana siihen, niinku, että pääsee siihen niinku matalaan rasvaprosenttiin ja se on yleensä semmoinen niin koko kesän ja harjoituskauden niin mittainen projekti monesti, että tavallaan että se ei ole aina en ole päässyt niin kuin siihen kevyeen kuntoon niin kuin talvisin ja sitten just tosi herkästi se myös lähtee nouseekin sitten, jos se kunto vähän laskee. Mä voisin myös vielä jatkaa, että mullekin tosiaan toi matala rasvaprosentti niin oli semmoinen, mitä halusin vain silloin ihan huippuvuosina Havaijilla ylläpitää. Että mullekin se oli sellainen, että ihan tietoisesti niin kun annoin kyllä rasvaprosentin nousta harjoituskaudelle, jotta mulle sitten kuukautiskierto ja muut pyöri hyvin. Eli tavallaan se oli semmoinen erittäin tiukka kunto, joka haettiin todella tiedostetusti ja hallitusti silloin, kun oli sen aika. No niin, siinä tuli hyviä esimerkkejä ja vähän tuohon alkujohdantoon tuosta Duplantisin painonpudotuksesta tälle kesälle, niin että silloin jos haluaa huipputuloksia, niin täytyy välillä tehdä myöskin uhrauksia sen suhteen. Haluaako jotkut muut kommentoida? Joo, tämä on tietysti mielenkiintoinen aihe ja nyt me ollaan puhumassa huippu-urheilusta ja se, että Lauri ja Kaisa pääsee tiettyyn aikaan kaudesta sitten tällaisiin lukemiin ja heidän terveys sen myös on kestänyt, niin kertoo myös niin kuin siitä heidän niin kuin, tavastaan ja kehon ominaisuuksista, että sillä tavalla on tässä kuitenkin tärkeä muistaa kokonaisuutena se, että ensinnäkin niin kuin nuorten urheilijoiden ja nuorten lahjakkaidenkin urheilijoiden kohdalla niin on tosi tärkeää, että sitten kuitenkin niin kuin tietyt asiat tapahtuu, jotta tällainen huippuvaiheen toiminta on mahdollista. Eli se niin kuin tietty hormonaalinen kehitys on niin kuin tapahduttava, jotta yleensäkään painoa voidaan optimoida huippuvaiheessa. Ja toisaalta sitten myös se, niin kuin mihin tässä monessa puheenvuorossa myös viitattiin, niin se, että se kehon kuva pääsee kehittymään terveellä tavalla, jotta huippuvaiheessa voidaan painoa optimoida. Että sillä tavalla niin kuin, tätä asiaa on aina tarkistettava aika laajasta näkökulmasta. Meillä on chatissa kysymys tähän liittyen. No, mä voin lukea tämän chatissa oleva kysymys sitten. Mulla on vielä jatkokysymys. Eli tässä lukee, että ollaan puhuttu huippu-urheilun viitekehyksestä, etenkin nuorilla urheilijoilla tämä raja epäselvä, milloin siirtyminen tapahtuu. Miten näkisitte tämän vaikutuksen psykologisesti urheilijaan? Saitko kiinni? Eli milloin siirtymä tapahtuu tavallaan siitä nuoresta urheilijasta huippu-urheilijaan? Psykologisesta näkökulmasta. Joo, no tämä on tietenkin todella yksilöllinen asia, että se psyykkinen kehitys on niin monesta eri asiasta kiinni, että ei voida sanoa, että se on 18-vuotiaana tai 20-vuotiaana, että tärkeimpänä mä pitäisin urheilijan omaa semmoista arvopohjaa, että hänelle on selvä se, että millä arvoilla urheillaan ja että siellä on niinku
urheilun lisäksi muitakin tärkeitä asioita elämässä ja semmoinen elämän perusta on riittävän tasapainoinen, että urheilussa tulee anyway haasteita ja koko ajan pyritään niin kuin seuraavalle tasolle haastamaan itseään, niin pitää olla riittävä resilienssikyky näitä haasteita käsitellä ja siellä niin kuin yhtenä tärkeimpänä on se, että ne elämän arvot on niin kuin riittävän vahvat ja se identiteetti perustuu muuhunkin kuin vain urheiluun, että sitä lähtisin tutkimaan ensimmäisenä. Ehkä se jatkokysymys tuohon voisi olla, että milloin tämä siirtymä tapahtuu fysiologisesti ja sitten siihen vielä jatkokysymystä, millä mittareilla kehon koostumusta kannattaa mitata sitten eri ikävaiheissa. Mä voisin tähän fysiologiaan sen verran kommentoida, että tietysti tämä on haastava ja varmasti niin kuin yksilöllinen tekijä ja tiedetään, että osaalla kyllä sitten tiettyä fysiologista kehittymistä tapahtuu hormonallistakin näkökulmasta 30 ikävuoteen asti, että kyllä me tietysti siinä huippuvaiheessakin joudutaan tietyillä riskeillä toimimaan, mutta että kyllä ne onneksi kuitenkin riskit pienenee sitten, kun ollaan siellä yli 20 ikävuodessa. Ja sitten täytyy myös huomioida se, että urheilijoiden fysiologia on hyvin erilaista, eli se, että kenen keho kestää tätä painon optimointia on hyvin, hyvin yksilöllistä. Toisilla esimerkiksi kuukautiskierto aina tai häiriintyy jo silloin, kun rasvaprosentti laskee alle 20 ja toiset naisurheilijat sitten taas kestää näin pieniä rasvaprosentteja, niin kuin, jotka lähenee jo sitten 10%, mikä on tietysti tosi poikkeuksellista, mutta tietysti on valmennuksellisesti myös tätä tarkasteltavaa, että silloin jos fysiologisesti urheilija ei tiettyjä asioita kestä, niin niiden puskeminen sitten väkisin on myöskin väärin. Mä tein ensimmäisen kesän paino-optimointia 2021, eli mä oon ollut silloin 26-vuotias ja muistan ehkä niin kuin ensimmäisen maajoukkuevuoden, niin silloin ei oikein vielä hirveästi kiinnostanut niin kuin painoa. Totta kai sitä niin kuin käytiin välillä mittaamassa leireillä painoa ja saatiin kihun fysiologit siihen avuksi ja tuli semmoinen niin kuin kaava tavallaan siitä, että seurattiin sitä vähän, mutta sitten kuitenkaan tuntui, että se ei ollut niin kuin itselle merkittävä asia niin kuin siinä vaiheessa, mutta sitten siitä ehkä niin kuin muutama vuosi eteenpäin, niin sitten sitä alkoi vähän miettiä enemmän ja sitten tosiaan 26-vuotiaana mä ekan kerran halusin sitten tehdä Kaisan kanssa yhteistyötä paino-optimointiin niin kuin liittyen ja koen, että ehkä sitten siinä vaiheessa oli se hetki, kun totesin, että nyt olisi niin kuin aika myös tämäkin alue ottaa niin kuin haltuun ja ottaa sieltäkin sitten ne viimeiset niin kuin sekunnit ja minuutit sitten pois tuolta ladulta, niin näin se niin kuin omalla kohdalla meni. Joo, ja mä voin ottaa kantaa sitten tuohon kehon koostumuksen arviointiin eri ikävaiheissa. Niin kuin omassakin esityksessä jo toin, niin se ei välttämättä ole kovinkaan ajankohtaista edes silloin, kun puhutaan oikeasti nuorista urheilijoista. Eli missä se raja nyt sitten menikään kelläkin yksilöllisesti, mutta alle parikymppisillä niin ei välttämättä ihan hirveästi tarvitse sitä kehon koostumusta edes arvioida. Ja sitten toisaalta, kun puhutaan huippuvaiheesta, niin no mitä parempi, tai mitä tarkempi, niin sen parempi, mutta toki esim. DEXA, joka on tarkka työkalu, niin ei sovi semmoiseen, kun ehkä maksimissaan pari kertaa vuodessa seurantaan, jos sitäkään, ja jonka vuoksi sitten ehkä on hyvä löytää niin kuin vähän helpommin käytettävissä olevia työkaluja, niin kuin vaikka pihdit tai InBody. Ehkä tärkeää olisi, että minkä työkalun sitten itse siihen valitseekin, niin sen toteuttaisi mahdollisimman toistettavasti. Eli pihdit saman mittaajan toimesta suunnilleen samantyyppisessä nestetasapainossa ja samoin InBody, niin pyrkii tekemään sen esimerkiksi aamuisin ennen aamupalaa ja suunnilleen samanlaisessa harjoitustilassa.
No Laurille sitten, minkälaista ruokavalioa käytät minäkin aikana ja miten niin kuin tavallaan rytmität sen sitten suhteessa harjoittelu- ja kilpailukautta? Mä teen silleen, että mä oon noin 3 viikkoa oikeastaan vaan per harjoituskausi. Mä olen vetänyt sellaista niin kuin tosi tiukkaa linjaa, missä sitten Kaisa on suunnitellut mulle niin kuin ruokavalion. Muuten mä sitten niin kuin, totta kai niin kuin syön sitten niin kuin, mitä syön ja tavallaan koitan totta kai syödä mahdollisimman terveellisesti ja tavallaan just näistä viikoista, mitä sitten Kaisan kanssa tehdään, missä sitten lasketaan tavallaan niin kuin kaloreita ja pohditaan sitä, että minä päivänä olisi hyvä ottaa ehkä niin kuin vähän vajetta ja minä päivänä sitten olisi hyvä ottaa niin kuin, syödä ylikulutuksen tietyllä tapaa. Niin niistä on myös sit tosi helppo niin kuin ottaa mallia ja oppia niin kuin sitten ihan siihen normaaliin arkeen, että tavallaan minkälaisia ne ruoka-annokset sitten on tavallaan kun syödään vähemmän tai kun syödään enemmän, niin sitten tavallaan sitä vaan sitten noudatan sitten koko harjoituskauden läpi. Ja totta kai sieltä löytyy päiviä, kun mä syön niin kuin jotain roskaruokaa tai muuta vastaavaa, mutta ne on kuitenkin sitten niin kuin, on aika vähissä kuitenkin lopulta. No silloin kun on tämmöinen dieettijakso, niin punnitsetko ateriat päivittäin? Joo, punnitsen ja nyt meillä on tällä hetkellä semmoinen systeemi, että mä annan Kaisalle mun harjoitusohjelman, mikä on mun valmentajan tekemä ja tietysti infoa mun valmentajaa, että nyt tällä viikolla sitten lasketaan kaloreita ja sitten Kaisa suunnittelee sen harjoitusohjelman perusteella mulle niin kuin päivittäisen semmoisen rytmiin, että siinä oikeastaan se päivä on jaettu 2 osaan, niin kuin aamupäivä ja iltapäivä ja sitten esimerkiksi näin, että on ollut vaikka tehopäivä ja sitten seuraavana päivänä on ihan perus PK-päivä, niin sitten uskalletaan ottaa PK-päivälle vähän vaikka vajetta siihen joko koko päivään tai puolipäivään ja sitten mä sitten seuraan mun kellosta, mä pidän kellon koko päivän kädessä, että paljonko kello näyttää kulutusta ja sen mukaan mun pitää sitten arvioida ja laskea niitä kaloreita ja mä grammavaalla sitten vedän ruokaa naamariin ja sitten sitä mukaan sitä aina katson, että onnistunko mä siinä päivässä ja sitten kun se tekee riittävän paljon, niin sitä kyllä osaa niin kuin hahmottaa, että kuinka paljon sitä niin kuin kuuluu laittaa ruokaa suuhun, että se sitten täsmää siihen niin kuin mitä Kaisa on mulle laittanut, että onko siellä sitten -500 kaloria vai tasan kulutuksen mukaan vai +500 kaloria. Että silleen se sitten menee. No onko se vaikeaa vai onko siihen jo tottunut, niin että se menee tällä tavalla? Kyllä siihen nyt on tottunut, että tämä on nyt toinen kesä, tai tällä samalla tavalla toinen kesä kun tehdään. Ja viime kesänä tuli 3 viikkoa tehtyä tätä, nyt tälle kesää on 2 viikkoa tullut tehtyä. Se on niin kuin yllättävän vähän kuitenkin loppujen lopuksi, että se on niin kuin 3-4 viikkoa riittää kyllä siihen, koska sitten tavallaan myös tulee se tapa, että pystyt vähän arvioimaan sitä niin kuin oman kulutuksen niin kuin mukaista syömistä tavallaan sen jälkeenkin. Niin ei se mun mielestä ole vaikeaa, että ehkä se vähän vie enemmän aikaa, että joutuu itse laittamaan sitä ruokaa ja just käyttää ne kaikki siinä puntarilla, niin se on se niin kuin kova homma siinä, mutta loppujen lopuksi niin siihenkin tottuu ja sitten mä itse preppaan tosi paljon ruokia, että sit mä teen niin kuin satsit sinne jääkaappiin valmiiksi ja mä tiedän, että tuossa rasiassa on 950 kaloria, niin silloin se on aika nopea tapa sitten vaan heittää se mikroon ja syödä se. Ja sitten mä tiedän tasan tarkkaan paljon mä syön. Juholla on tullut kysymys. Joo, mä voisin tässä nyt kiinnittää kuulijoiden huomioon siihen, että millä lailla Lauri tekee tätä yhteistyötä, että todellakin hänellä on Kaisa tässä tukena jatkuvasti ja ei varmasti halua niin kuin pilata mitään harjoitusvasteeseen liittyen ja tämä vaan niin kuin alleviivaa sen tärkeyttä, miten sitä asiantuntijatukea pitää tämmöisessä haastavassa asiassa olla ympärillä, että ei lähdetä niin kuin omin päin kikkailemaan sen oman painon kanssa. Sen lisäksi mä haluaisin vielä kommentoida tuohon kehon koostumuksen mittaukseen se, että kun tässä on vähän benchmarkattu näitä muiden maiden toimintamalleja, niin esimerkiksi Australiassa on luovuttu kokonaan tästä kehon koostumuksen mittauksesta sen takia, että palautetta urheilijoilta on tullut niin paljon, että se on ollut heille psyykkisesti hyvin vahingoittavaa ja kun he on sitten arvioineet tätä kokonaisuutta, ovat todenneet, että sitten kuitenkaan sillä kehon koostumuksen mittauksella ei ole niin isoa merkitystä, vaan voidaan siihen samoihin päätelmiin tulla muutakin kautta kuin laittamalla urheilijan niihin mittareihin, joka sitten on sillä tavalla psykologisesti kuitenkin tosi haastavaa monelle.
onko miesten ja naisten välillä eroja tässä? No varsinaisesti asiaa ei ole, tai en ole tietoinen tämmöistä tutkimuksesta, mitä olisi verrattu, mutta sanotaan, että ehkä kuvitellaan, että se ei olisi miesurheilijoille niin haastavaa, mutta mikä ei kyllä välttämättä pidä ollenkaan paikkansa. Ja tietysti kliininen kokemus on se, että kyllä miesurheilijatkin yhtä lailla tähän asiaan reagoivat kuin naisetkin. Mä otan vielä ihan nopean kommentin tuohon Laurin ruokavalioon, ettei siitäkään jää väärinkäsityksiä. Eli tosiaan niin kun se, mitä Lauri sitten käytännössä syö, niin on niin kun ihan tavallista ruokaa. Mä tiedän, että hänen ravitsemustietoutensa ja se ruokavalio pohjaltaan on hyvä, niin se on ihan perus niin kun riisiä, pastaa, perunaa, lihaa, paljon kasviksia, todella tavallista ruokaa. Ja sitten kun me puhutaan nyt koko ajan dietistä, niin yleensä ne Laurin dieettipäivät on semmoista 3500 kaloria, koska hänen kulutuksensa on niin kova. Eli todellakaan me ei nyt puhuta mitenkään siitä, että mennään vetämään pelkkää porkkana ja vähän raijuustoa, vaan ne ruokamäärät on tällä dieetilläkin ihan suuria. Tämä sukupuolikysymys oli varmaan aasinsilta minun maksettuun puheenvuoroon tai kysymykseen. Eli ravitsemusasiantuntijoille ehkä ensinnäkin suunnattu tämä kysymys, että kiinnostaako teitä, että käyttääkö nämä naisurheilijat hormonaalista ehkäisyä, kun he lähtevät optimoimaan painoa, ja sitten Maaritille ehkä jatkokysymyksenä, että voisitko kommentoida tätä asiaa? No, mikki on kädessä, niin vastataan ensimmäisenä. Niin mähän oikeastaan itse lähestyn asiaa niin, että minä tarjoan apua ja tarjoan erilaisia aiheita, mitä voidaan käsitellä, ja urheilija määrittää itse, että mistä hän haluaa minulle kertoa. Eli jos hän haluaa ottaa kuukautiset esille tai hormonaalisen ehkäisyn, niin totta kai hyödynnän tilaisuutta, ja se liittyy tietenkin kaikkeen. Kerron myös se, että miksi vaikka, jos ei olisi hormonaalista ehkäisyä, että miksi sen kuukautisten seuraaminen on hyvä työkalu. Mutta ehkä en vastaa tuohon kysymykseen varsinaisesti, vaan vastailen vähän muihin, mutta mun mielestä niin kuin Lauri esimerkki oli hyvä esimerkki siitä, että miten se minun mielestä pitäisi mennä, että siinä on vuosia takana, ja sitten se aktiivinen aloite tulee sieltä urheilijalta, että hän haluaisi tämän suhteen apua, ja silloinkin mietitään tarkkaan, että kun se rasvaprosentti saa olla se itseisarvo, vaan se pitäisi olla työkalu, ja siltikään monesti ei tiedetä, että mihin se johtaa, että se välillä tuottaa hyviä tuloksia, välillä sitten vähemmän hyviä. Mutta minähän olen niin kuin lähtökohtaisesti tietenkin kiinnostunut urheilijan kaikista olennaisista asioista, jotka liittyy siihen urheilijan hyvinvointiin, eli myös niistä kuukautisista, mutta osaan myös kääntyä sitten parempien asiantuntijoiden puoleen, kun tarve vaatii, eli teen sen juuri tässä. Joo, tuohon hormonaalisen ehkäisyyn, niin kyllä mä siis niiltä urheilijoilta, kenen kanssa painon optimointia teen, niin olen selvillä siitä, että onko hormonaalinen ehkäisy vai luonnollinen kierto. Ja totta kai, niin kun jos on hormonaalinen ehkäisy, niin ei se nyt mikään este ole painon optimoinnille, vaikka se yksi seurantaväline sitten sieltä puuttuu. Ja muutenkin ravitsemusasiantuntijana, niin en nyt ensimmäisenä lähde kysymään kuukautisista tai ehkäisyistä, mutta kyllä aika herkästi, jos koen, että niin kuin psyykkisesti semmoinen turvallinen ja hyvä tilanne tähän on, niin kyllä mä sen tykkään kysyä ja keskustella urheilijan kanssa. Joo, tosiaan kuukautiskierto on kyllä erinomainen työkalu siihen, että me niin kuin nähdään, miten se naisen elimistö toimii ja onko asiat tasapainossa, mutta samaan aikaan se, että jos nainen tarvitsee raskauden ehkäisyä tai on esimerkiksi kuukautiskiertoon liittyviä oireita, voimakkaita kipuja, voimakkaista vuotoa kuukautisten aikana, niin kyllä näitä asioita pitää hoitaa, että ne kuitenkin niin kuin ajaa sitten tämän ikään kuin työkalun edelle. Ja toisaalta sitten tietysti on tärkeää, että naisurheilijan kanssa löydetään se hänelle sopiva hormonaalinen ehkäisy. Osa naisurheilijoista kokee, että nämäkin asiat vaikuttaa sit siihen painon optimointiin, jolloin sitä sitten yksilöllisesti tarkastellaan, että mikä se sopiva keino sitten lopulta on. Juho Halonen, kiitoksia erinomaisista esityksistä ja hyvästä paneelikeskustelun alusta. Mun kysymys on terveyteen liittyvää, eli flunssat YM, eli tavallaan näissä rajoitetun syömisen jaksoilla kautta sitten siinä vaiheessa, kun sitä rasvaprosenttia on
vähän viety alemmaksi, että mitä sanoo tutkimukset ja sitten käytännön kokemukset asiantuntijoilta ja urheilijoilta? No mä voin vaikka aloittaa, kun tässä mikki, niin valitettavasti meillä ei ole sitä tutkimusnäyttöä niin kuin suoraan. Jos nyt ajatellaan, että meillä on kuitenkin lajeja, missä kovasti painoa optimoidaan, niin ei ole niin kuin tämmöistä tutkittua tietoa näistä lajista saatu yhtäläisyyttä tähän niin kuin vaikka nyt flunssien määrään suhteessa sitten painon optimointiin. Tämä asia, mitä varmasti niin kuin täytyy tulevaisuudessa vielä lisää tutkia, mutta sillä tavalla niin kuin ehkä epäsuoraa näyttöä kuitenkin on siitä, että energiavaje vaikuttaa puolustusjärjestelmään ja se, ehdottomasti se mahdollisuus on olemassa, ja puolustusjärjestelmän tukemista kun ajatellaan, niin riittävä energiansaanti on yksi tekijä tässä kokonaisuudessa. Onko Laurilla käytännön kokemusta? No musta tuntuu, että mun kokemukset on just päinvastaisia, että nyt kun mä oon nyt siis 4. vuotta nyt, tai 4. kesää tavallaan nyt teen painon optimointia, ja mä oon siinä 2 onnistunut ja kerran epäonnistunut, että aina mäkään en ole siinä onnistunut, ja silloin just kun mä epäonnistuin siinä, niin musta tuntuu, että mä silloin niin kuin sairastuin ja se homma ei sitten niin kuin muutenkaan toiminut, että tavallaan ei ole silleen niin kuin huonoja kokemuksia siitä, että se olisi jotenkin herkemmin tulisin kipeäksi, ja aina silloin, jos mä niin kuin on ne viikot tavallaan, milloin mä sitten niin kuin syön vähemmän ja on vähän siinä vajeessa, niin ne on aina kotiviikkoja, että ikinä ei olla missään reissussa tai muualla, että tavallaan silloin on mahdollisuus siihen, että pystyy myös sitten vähän vältteleekin niitä paikkoja, missä voisi sitten tulla vaikka kipeäksi herkemmin tai muuten, että tavallaan se kaikki muu stressitekijä sitten vedetään niin kuin siinä vaiheessa minimiin, että se on mun mielestä toiminut kyllä oikein hyvin. Joo, mulkaan ei ole kyllä itse asiassa kokemusta siitä, että sairastelu sinänsä olisi lisääntynyt, että jos se painon optimointi on suunniteltu hyvin, mutta että siinä justiin avain on toi suunnitelmallisuus, eli että ne just on näitä kotiviikkoja, eikä silloin kun matkustetaan paljon tai ollaan korkealla tai ne kisat on just siinä ovella, vaan että se tehdään ajoissa turvallisemmissa olosuhteissa. Komppaan Maarittia sen verran, että niin tutkimusnäyttöhän on nimenomaan just sen tyylistä, että oikeastaan niin se merkkiaineet viittaa siihen, että immunipuolustus ottaa vähän osumaa siinä, jos energiansaantia rajoitetaan, mutta heijastuuko se sairasteluun, niin ei sitten kuitenkaan. Et se on kuitenkin niin monesta tekijästä. Toki tutkimuksellisesti sitä on niin hankala lähestyä, mutta sit monesti sairastumisen takana on se vaikka se altistus ja muuta, joka taas sitten, että jos on valmistauduttu kisaan ja tiputettu painoa, niin onko se vai sitten se, että matkustetaan sinne paikalle, niin moni asia muuttuu. Et siinä on monta niin mahdollista selitystä. Pitäisikö vielä yhden kysymyksen kysyä? Mulla on tässä ajatuksia tästä REDSistä, mutta haluaisin viedä sitä ehkä siitä energiakeskeisyydestä siihen monistressiympäristöön, eli urheilija toimii monistressiympäristössä, että on paljon muitakin tekijöitä, jotka vaikuttavat suorituskykyyn kuin sitä ravitsemusta, niin ehkä Terhi, voisitko tästä jutella vähän aikaa, että miten se monistressiympäristö vaikuttaa suorituskykyyn ja onko ravitsemus isompi palikka tässä kokonaisuudessa vai mahdollisesti pienempi palikka tässä kokonaisuudessa? Mulla ei ole tästä tutkimustietoa, mutta niin kuin oma kokemus, kun työskentelee huippu-urheilijoiden kanssa, niin heillä on usein aika hyvä resilienssikyky, eli he tuntee itsensä aika hyvin ja tunnistaa kyllä sitten niitä stressitekijöitä, ja mikäli heillä on sillä lailla hyvä suhde valmentajaan tai sitä tiimiä siinä ympärillä, että he niin kuin kertoo siitä, niin niihin pystytään aika hyvin reagoimaan. Sitten jos se stressi alkaa kertymään, että se jää niin kuin itselle sisälle ja tulee vaikka häpeän tunnetta ja sitä ei saa prosessoitua, niin silloin ne voi olla aika isojakin, tavallaan voi tulla sairastelua tai suorituskyvyn laskua, että ne seuraukset voi olla aika isoja. Eli ajattelen niin, että mitä nopeammin niitä stressitekijöitä tunnistaa, niin sen helpompi niihin on sitten lähteä puuttumaan, ja pääsääntöisesti huippu-urheilijat kyllä niin kuin tätä taitoa niin kuin aika hyvin harjaannuttaa. Semmoista kulmaa voisin tuonut tähän niin keskusteluun, että monestikin
niin kuin käytännössä asiaan perehdytään silloin enemmän, jos on, niin kuin näyttää, että yksilöllä on taipumusta sairastella. Eli hän tulee selvittämään, että mikähän mahtaisi olla syynä, kun hän on jatkuvasti tärkeämpään aikaan kipeänä, niin sitten ehkä niitä sitä ravitsemusta ja kokonaisuutta on niin kuin erittäin perusteltua tarkastella, että löytyykö siellä joku selittävä tekijä, ja aika usein ei löydy. Ainakin oma kokemus on, mutta että mikä merkkaa eniten, niin tietenkin jos niitä asioita, jotka merkkaa ja vaikuttaa siihen, on niin kuin kasautunut paljon, niin se on tietenkin yksi, mutta sitten se, vaikka se geneettinen alttius sairasteluun tai muuta. Tämä on enemmän semmoista niin kuin kokemusperäistä, että on niitä urheilijoita, jotka tulee kipeäksi just silloin, kun ei saisi. Että onko se niin kuin todellinen alttius vai osaako Maaretti tähän ottaa kantaa? Joo, ollaan meidän infektiotutkimuksessa juuri menemässä tuolle alueelle, että minkä takia jotkut urheilijat sairastaa paljon, mutta juuri näin kuin Jaakko sanoi, että kyllä silloin niin kuin urheilijoiden kohdalla, joilla on paljon taipumusta, niin silloin myös näihin ravitsemuksellisiin asioihin ja esimerkiksi D-vitamiinitasoon ja ravintolisäasioihin niin kiinnitetään sitten vielä niin kuin ekstra huomiota, mutta sillä tavalla nyt sitten tähän aikaisempaan tästä monistressiympäristöstä, niin kyllähän se, että jos ajatellaan suhteellista energiavajetta ja sitten vaikutuksia elimistöön ja niin kuin myös tähän niin kuin paino-optimointikokonaisuuteen, niin kyllähän niin kuin se, että tietysti me tykätään ajatella asioita tämmöisenä matemaattisena mallina, niin kuin tuossa aikaisemmissa esityksissäkin oli, mutta että tietenkin kaikki tiedetään, että ihmisen elimistö on paljon monimutkaisempi ja suhteellista energiavajetta myös voidaan tarkastella enemmän semmoisena psykologisena ilmiönä, että kuinka sitten, mikä se tosiaan se oma suhde ruokaan ja kehoon on ja kuinka se sitten vaikuttaa siihen kokonaisuuteen ja niin kuin tiedetään, niin kuinka se niin kuin aineenvaihdunta sitten reagoi näihin tekijöihin, niin on kyllä todella monimutkainen asia ja siinä sitten kilpistytään näihin valmennuksellisiin ja vuorovaikutustekijöihin, jotta sitten urheilija löytää myös sen oman tavan toimia siinä haastavassa kokonaisuudessa. No, jos urheilija nyt tiedostaa tällaisen tilanteen, että painoa tarvitsisi vähän pudottaa ja niin hän ei kuitenkaan saa sitä itseään oikein käyntiin siinä, niin kuinka hän voisi motivoida itseään tai millä tavalla valmentaja voisi motivoida häntä, jos ollaan niin kuin tilanteessa, että todennäköisesti tällainen toimenpide auttaisi suoritusta? Tämä on aika hyvä kysymys, että jos urheilija ei itse saa sitä käyntiin, eli silloin varmasti siellä on jotain semmoista haastetta, joka niin kuin estää tämän käynnistymisen, että onko siellä sitten vaikka liian vähän voimavaroja suhteessa haasteeseen, onko elämäntilanne semmoinen, että ei ihan voimavarat riitä tähän, onko kuitenkaan sitten se motivaatio riittävä, ymmärretäänkö, että mitä se vaatii, onko riittävästi osaamista, onko se valmennussuhde turvallinen, onko siinä ympärillä semmoista vaativuutta, joka ehkä ulkoisesti motivoi tätä urheilijaa, mutta sitten se sisäinen motivaatio ja omat arvot ei kuitenkaan ole riittävällä tasolla tähän painon optimointiin, että kyllä mä tässä niin kuin olisin varovainen ja rauhassa niin kuin keskustelisin urheilijan kanssa ja tekisin tämmöistä kokonaisvaltaista kartoitusta ennen kuin niin kuin lähtisin tätä painon optimointia tekemään. Et se urheilijan oma jotenkin motivaatio, voimavarat, elämäntilanne on ihan keskeisiä. No, mulla oli tosi mielenkiintoinen tilanne, missä sain olla mukana ennen olympialaisia, kun painoluokkaurheilija haki olympiapaikkaa ja sitten todettiin, että hänellä oli niinku haasteita
päästä siihen omaan painoluokkaansa, ja se haastoi tosi paljon sitä myös psyykkistä terveyttä, jolloin mut pyydettiin siihen tiimiin mukaan, ja mielestäni se, että se tapa, millä lailla se tiimi sitten lopulta toimii, että ensinnäkin, että käytiin valmentajan kanssa keskustelu siitä, että onko se oikea painoluokka, ja onko tämä niin kuin oikeasti niin kuin se, mihin täytyy niin kuin suorituskyvyllisesti tähdätä, ja tietysti urheilijan kanssa se kysymys siitä, että onko tämä todella, mitä hän niin kuin haluaa tehdä, ja siitä arvio urheilupsykologin kanssa, ravitsemusasiantuntijan kanssa, että mitkä ne oikeasti ne mahdollisuudet on mennä, ja mitkä ne terveydelliset riskit tässä tapauksessa on, ja mikä on niin kuin realismia sitten ihan sen niin kuin painonvedon näkökulmasta, ja sillä tavalla sitten me niin kuin luotiin oikeastaan semmoinen viikoittainen ohjelma, mitä seurattiin ja arvioitiin, että koko ajan myös sitä turvallisuutta, että mennäänkö niin kuin nyt liian pitkälle, niin kuin haastaako tämä niin kuin psyykkistä terveyttä liian paljon, niin sinänsä niin kuin onnistuneessa lopputuloksessa sitten kuitenkin näen, että koko se moniammatillinen tiimin toiminta oli niin kuin todella tärkeää. Ja kyllä varmasti näitä jumitilanteita urheilijoilla tulee, ja se niin kuin korostaa sitä tärkeyttä, että saadaan niin kuin se porukka kasaan huomioimaan ne kaikki näkökulmat, mitä siihen liittyy. Oliko Jaakolla vielä tähän? Hieman niin kuin omia kokemuksia aiheesta, että sit jos urheilija on tässä tilanteessa, niin taustalla voi olla vaikka minkälaisia erilaisia syitä. On ollut niitä, että vaikka edellinen kausi on vedetty aika tiukkaan ja se lyö vähän sormille, joka on täysin ymmärrettävää, että siihen on joutunut pusertamaan aika paljon ja kroppa on taivotettu ehkä siihen, mihin se ei olisi pitänyt taivottaa. Sitten se lyö sormille, ylimenokaudella paino nousee ja se on muutenkin niin kuin siinä vaiheessa niin haastavaa. Ehkä siinä vaaditaan jonkun verran sitä toipumista siitä, että mitä on aikaisemmin tapahtunut, mutta myös, että jos urheilijalla on painoa, niin että kun paino kertoo tosiaan monesta asiasta, että se täytyy selvittää, että mitä siellä on taustalla. Että välillä on ollut niitä, että siinä on elämään liittyviä haasteita, tai sitten se voi olla välillä, että syöminen on vaan niin kuin, yritetään rajoittaa liikaa sitä syömistä ja sitä kautta se lisää vaikka ahmintaa tai epäterveellistä syömistä. Että se paino kertoo jonkun tarinan, se vaan niin kuin täytyy kuunnella. Ja sitten me voidaan niin kuin auttaa sitä ihmistä. Mutta nimenomaan myös sieltä, että se, niin kuin se aloite pitäisi tulla sieltä urheilijalta, ja meidän tehtävä on tukea siinä ja tarjota niitä järkeviä vaihtoehtoja. Mutta että se, niin kuin se urheilijan puskeminen siihen, että hänen pitäisi tehdä näin, niin se ei ole se ainakaan mikä niin kuin minun mielestä pitäisi tehdä. Aloite lähtee sieltä, me tuetaan, mutta siltikin siinä pitää olla se niin kuin järkevä päämäärä, jota seurataan herkästi, että päästäänkö me sinne ikinä, koska mitkään tulokset ei ole ikinä taattu. Ja on tietysti tosi tärkeää muistaa, että kyllä niin kuin ruokaan ja ruokasuhteeseen liittyy tosi paljon niin kuin tunteiden sääntelyn näkökulmia, ja silloin, jos niin kuin valmentajakin tuskastuu siihen, että eikö näitä asiat nyt vaan voisi tehdä, ja painoa pitää puottaa suorituskyvyn näkökulmasta, niin se ei niin kuin, tietysti niin silloin, kun se tunne-elämä kytkeytyy kaikkeen siihen, niin ei olla yksinkertaisten asioiden kanssa tekemisissä. Ja sen takia niin kuin korostan just sitä urheilijan polkua ja se, että urheilija saa kasvaa rauhassa ja kehittää myös sen terveen kehon kuvan, jotta sitten ne asiat, mistä tänään ollaan puhuttu, niin voi tapahtua. Hyvä. Kiitoksia panelisteille, kiitoksia esiintyjille ja kiitoksia kaikille, jotka verkon takana ovat seuranneet tätä lähetystä. Me lopetamme Vuokatista tähän näin. Kiitoksia.